katsotaan nyt mitä tästä tulee. Ja nyt tulee kyllä rajusti kostamaan tähän tilanteeseen. Ja Atte Jussila nostaa sitä kortin Maaneville. Se on jo hänen 6. varoituksensa tällä kaudella. Asimus pienellä riskillä. Maanev. Pääsyä kohti. Ja tässä olisi keskityspaikkaa. Menevän läpi jatkuvasti ja PK kärjet eivät saa näitä syöttöjä haltuunsa. Rauhallisesti pelaa Kosta Maaneve. Lucas Garcia, ovella yritys. Nyt on kaunis hyökkäys käynnissä. Mateo syöttö taakse, Portela ja yli. Siirtelemällä palloa mieheltä toiselle. Maaneve, hänen nostonsa, Kuji Paitsio tulossa tähän kohtaan. Tuo Maaneve. Maanevilla yllättävän paljon tilaa ja laukaus lähtee. Se menee kuitenkin 3 metriä, 2.5-3 metriä takatolpa noin. Maaneve on ollut vahva. Kolmas minuutti on menossa tästä lisäajasta ja jälleen hyvä paloriisto Kosta Maanevilta. Maaneve näkee oikealla laidalla hyvin Vilaboan. Maaneve lähtee keskittämään. Hyvä on keskitys, mutta ei pääse siinä PK-pelaaja. Ensimmäinen paikka ja PK laittaa Maanev. Maanev lähtee nousemaan kovasti. Pysähtyy kuitenkin. Pelaa. Kämsen hakee toiseen laitaan. Siivet Slaine on siellä aivan vapaana.
Hieno, upea, todella upea liuku siinä. Pallo vielä kentällä, kyllä! Maanen tulee sieltä vasemmalta ja tässäkö paikkaa? Näin! Ja... Oulu rakentaa oikeasta laitaa pitkin, mutta PK pääsee väliin. Kohta Maanen numerolla 3 ja siitä tulee. Siinä pelaa pallon sinne linjan taakse, mutta tähän ei pääse Peipinen aivan väliin ja Maanen pääsee purkuun. Nyt haastaa Maanevia, nyt repii kyllä Heikkilä siinä, mutta ei tule. Ja nyt tiputtaa. Nyt pelaa hyvin Pietolalle oikeaan laitaan. Ja hyvä on myöskin Maanevin taklaus. Nyt Pietola tavoitellaan oikealta laidalta ja Maanen voittaa tämän pallon kyllä. Ja nyt peli... Katsotaan vielä tämän tilanne, pääsikö Tarpoe pallon, ei pääse. Maanen taistelee ja Tarpoe käyttää ne hieman käsiään ja näin kotijoukkueelle. Heikolla syötöllä ja Maanen lukee tilanteen ja kakkasee. Pietanen nopeena oikeassa laitaa Peipiselle, Peipinen taistelee Manevin kanssa, mutta Manev hoitaa taas kerran tilanteen. Oikeassa laidassa Siira saa pallo, Manev vastassa, katsotaan mitä nyt tapahtuu, ja Manev hoitaa jälleen kerran tilanteen. Kauniisti ottaa Manev ton kantapäällä ton pallon. Manev on tässä pelissä kyllä käynyt monta kertaa. Nyt olisi ollut tuolla jo itse asiassa Jokelainen tuolla laidassa lähöllään, mutta ei saanut Hietanen sinne palloa laitettu. Siellä olisi ollut 4-4 pitkästä aikaa, edes vähän ylivoiman tynkää olisi ollut mahdollista, mutta koska syöttö ei tavoittanut Jokelaista ja Manero ei eksynyt jo oikein.